Moro! Moro! Hyvä, hyvä vaan. Sitä mennäänkö laukkaan? Tänne päin. Vähän nopeammin palaa. Älä kato koiraa. Ottaa sen nettiin. Hyvä, se oli siinä. Käy vähän kävelemässä, että saa pikkusen kuvauttaa. Se tekee hyvää. Ei se kannata. Katsotaanpa mitä me tänne. Menikö suurin piirtein testi sillä lailla, kun itse ajattelit? Että yllätyksiä ei tullut puoleen eikä toiseen. Mennään tämä kaavake ensin lävitse tästä tässä järjestyksessä. Toimintakyky, eli rohkeus. Sehän on miten se ottaa meitä niitä haasteita sieltä vastaan, ja sehän ottaa haasteita vastaan. Jos se yltäisi suureen, se edellyttäisi sitä, että seinälläkään ei annettaisi periksi yhtään. Seinällä sillä loppu kantti sitten loppujen lopuksi. No siinä minä katsoin sitten ihan tahallaan sen palautumisen niin, että minä jättänyt sillä aikaa yhtään palautua. Katsoin, että läpsäyttääkö se siitä päälle. Ei, se myönsi kyllä tappionsa, että nyt tuli tappio ja sillä selvä ihan reilusti. Eli käyttäytyi hyvin rehellisesti minua kohtaan. Sen me tein ihan tahallaan. Se yltää tuohon hyvään +2. Ei ihan sinne suureen vielä. Koska suuressa sitten pitäisi olla vielä kelkala vielä raakemmasti eessä ja seinässä sitten niin, että siihen ei yksinkertaisesti pääse siihen viereen. Silloin se yltäisi sinne suureen se rohkeus. Sitähän voi kehittää harjoittelulla. Terävyys, kuinka se suhtautuu aggressiivisesti, kun sitä uhataan. No se suhtautuu, se on siellä puolessa välissä, se ei ole ihan semmoista puhasta niin kuin oikein niin kuin mies sanoisin, että semmoista oikein viimeisen päälle aggressiota sieltä ei tule, mutta sitä tulee kohtuullisesti ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, mikä on tässä kaavakkeessa paras mahdollinen, eli +3. Puolustushalu kohtuullinen hillitty, siihen ei pääse kiinni tuolla lailla uhkaamalla, eli ohjaajaan ei pääse kiinni, niin se on sen merkki, että se haluaa puolustaa laumaansa, itseänsä, sinua siinä tilanteessa, eli paras mahdollinen kohtuullinen hillitty. Taisteluhalu. No me emme voida sille muuta panna kuin tuo suuri, eli se nauttii taistelemisesta. Joka tilanteessa se oikeastaan sitä nautti. Ainut missä pikkusen sillä tosiaan karkas sitten mopo käsistä oli tuo seinä, missä se sähti eläinlääkäri tullut, kun se tyhjensi anaalit tuolle seinälle. Eli se on tuo suuri. Hermorakenne, se on tasapainoinen. Nytkin pitää muistaa se, että sillä on nyt syytä palautua. Eli me nähdään se, että miten se kerta kaikkiaan palautuu. Ja kun se antaa itsestänsä kaikki, niin me nähdään sitten, että pystyykö se nollaamaan itsensä. Ja sitähän me katsotaan näissä palautumisissa. Ja nyt sillä oli kyllä sitten syytä, mistä palautuakin. Se nähtiin hyvin ja silloin se on tasapainoinen +2.
Eli joka tulee todella harvoin, taisi olla ainut näiden 2 päivän tasapainoinen koira. Temperamentti puhtaan vilkas, siinä ei ole mitään ongelmaa, ei siellä ylimääräisyyksiä ole. Tottahan se pikkusen puhaltaa, mutta onhan se tehnytkin jotakin sen eteen, että se vähän joutaakin puhaltaa. +3. Kohtuullisen kova, siellä on sopiva ripe pehmeyttä harrastekoiraksi. Se ei mene kovaksi, joka on hankala koira. Kohtuullisen kova on kiva vielä koulutella, +3. Hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin, +3 ja laukaus varma. Ehdottoman ylpeä sinun kannattaa sitä koirasta olla, sulla on todella hieno koira. Eli siitä voit olla onnellinen. 250 pistettä.